Siellä on ihmiset vuoristoradassa reikä. Tuntuuko hyvältä? Jännittääkö yhtä? No, ei tarvi oikeastaan jännittää. Siellä on reikä, mutta reikä tulpataan tässä vielä. Tässä kivasti kevään mittaan niin, että ei vaunu ihan suorastaan loikkaa ton reijän ylitse. Ei tarvitse pelätä tai odottaa tai toivota haaneilla ilmalennoista, vaan tommosella raudan mötkäleellä, kunnon teräs mötkäleellä se tulpataan. Laitetaan väliin ja kiinnitetään molemmista päistä, toivottavasti erittäin hyvin kiinni. Sitten tätä rataa pitkin mennään, se on aika inhaa vauhtia ympäri, kieputaan myös akseli ympäri. Että pää on välillä ylöspäin, välillä alas, välillä joka puolella ja välillä ihan joka puolella yhtä aikaa, kun sillä mennään sellaista noin 100. Koska tämä rata laukaisee ihmisen ensin, vaunun ensin eteenpäin, sitten taaksepäin. Ja sitten vielä kerran eteenpäin ja tällä kolmannella laukaisulla sitten päästäänkin ihan tuonne ylös asti ja mennään akselin ympäri, kuten tästä palasta näkyy, niin se muuten menee tuollaisella spiraalilla. Ja siellä mennään sitten aika helvetin lujaa ja hyvin jännittävän olosesti varmastikin akseli ympäri. 45 metrin korkeudessa ammutaan ylös, suoraan ylöspäin, helvetin lujaa kieppumaan. Ja sitten mennään korkkiruuvilla ja edelleen lisää silmukoita pitkin. Aika hurja peli. Ensimmäinen Suomessa tämmönen, tai korkein Suomessa tämmönen laukaistava vuoristorata, jos Pohjoismaiden ensimmäinen kolmesti laukaistava vuoristorata. Ja Särkänniemessä kehuvat, että Särkänniemen nopein ja korkein laite ikinä. Ja tonne se puuttuva palanen nousee. Ja kyllä me päästään heikkoja ajamaan tämän rata ennen kuin Särkänniemi aukeaa yleisölle. Että pysykää kanavalla ja katsotaan jännityksellä ja odotuksella, mitä tästä tulee.